Ja maaliin saapui numero 12 Roni Ruutila Ilviöstä miehet. Kilpasarja 86 kilometriä perinteinen ja tulee toiseksi tässä sarjassa ajalla 5.18,8. Ja sitten maaliin tuli numero 954 Lasse Pätsi Kuusamo miehet 59 ikäluokka aika 3.15.27 vapaa 53 ja hän on tämän sarjan voittaja Lasse Pätsi. Ja sitten numero 18 Vallo Kaisa Miesti Katman ja tulee toiseksi, anteeksi kolmanneksi tämä miehet 86 kilpasarja perinteen aika 5.18. Ja sitten maaliin tuli Markku Koivumaa, Iltis-Järvet maraton, aika 5.15.52, Ari Ahola, loppuaika 5.15.52. Ja sitten Teuvo Pekkala, kilpasarja vapaa loppuaika 3.19 ja hän tulee kolmanneksi tässä. Roni Nuuttila oli tullut toiseksi tuossa miesten kilpasarjan perinteinen 86. Ja sitten maaliin tuli Erkki Valkonen. Ja kuntasarja perinteinen 53 siihen